No niin, terve, se on JK tässä taas ja nyt on 10 tilaajan spesiaali. Joo kyllä, 10 tilaajaa, jee. Yeah. Sain semmosen määrän jopa kasaan parissa viikossa. Niin nyt on tää taisteluaseman esittelyvideo. Ja pikemmittä puheitta aloitetaan tosta Velluksen 12-tuumaisesta pöytätuulettimesta. Oikein hyvä, siinä on kolme vaihetta ja pakki. Eikö siis, no ei vaskaan, oikein hyvä kesällä ja en mä tiedä sitten enempää näppäimistönä. Call of Duty MP3 Edition, niin joku Logitechin pelinäppäimistö. Siinä on valot ja näin. Sitten tossa on kaikkea roinaa, kärpäslätkä, 2-euronen Dösa-kortti, lukkari, Coca-Cola suklaata, paketti, shottiaseen akku ja paperia ja joku kaapeli. Hiirenä on Turstin joku Bluetooth Presio, ihan sama. On hyvä hiiri, tykkään isoista hiiristä, jotka muotoiltu tai on tollanen peukku menee tonne noin. Näin. Sitten mulla on joku hiirimatto siinä. Turtle Beachin PX21 on headsettinä. Tällä mä myös mikin äänitän sitten. Oikein tosi hyvät. Ja siihen hintaan pitää jo ollakin nää 100 € makso. Young Money Cash Money. Sitten kaiutin järjestelmä, johon suppari kuuluu. On Logitechin en muista, mutta joku yleinen malli Logitechiltä. Ei ole siellä tietoja. Sitten on jo tollainen bambuu, tollainen piirustuspöytä. Oikein kätevä, jos pitää tehdä jotain tarkkaa karkkikulho, mariskooli. Tätä vähän karkkia sinne, saatan kupi tyhjäksi. Puhelin ei kuulu taisteluasemaan, mutta Nokia 5230 ja mainosteipit tietysti. Tilatkaa YouTubesta kanavan hienosti. Noin, nyt sinne saadaan 100 tilaajaa lisää. Ja näyttö LGn 23-tuumainen musta malli, että JJ Racing aivan. En muista, mä oon paska muistaa näitä malleja. Siellä on kaikki juttuja sisällä semmosia. Toinen näyttö on Benkun 17-tuumainen, kun hän on. Tää maksoi 200 € ja josta mä maksan 25 €. Et huomattava ero siinä tuumissa, hintaero. Ja sitten Creativen joku, Creativen joku toi webkävi, mutta en laita ainakaan vielä tohon videoihin. En jaksa alkaa edittaa sitä sinne. Ja kone on kasattu. No asusta siinä on aika paljon. Ja siellä on Intel i5 ja Nvidia niin GT 440. Muistaakseni näytti siellä. Ja niin poispäin. Hienosti, hienot merkit pitää olla. Pölyä siellä on niin perkeleesti kanssa sisällä ja niin poispäin. Ja supparin olen itse koristellut. Joo. Se oli 10 tilaajan spesiaali ja siellä sataa ulkona vettä innoittavasti. Mutta en silti ala kuvaamaan. Ui, siellä luontopongari nyt tuli meikäläiset. En ala kuvailee varmaan tänään tänne enempää sitten, että mä teen jotain muuta. Jos oli JK tuosta 10 tilaajan room setup spesiaali. Ja ai niin, tuolina toimii joku Ikean joku tuoli.
Ja sukset siinä. Tulisi lunta ja pakkasta. Niin saatanasti. Mutta kiitos kun katsoitte. Tilatkaa. Tykätkää. Kaikkea tällaista. Seuraavaan videoon. Terve!